Mikäs se nyt on sitten? Se on polkupyörä. No että sä oot olleen. Pitäisikö mennä kahtoo sitä? Pitäisikö? Se on polkupyörä, tule. Lupo, eikö sä nyt? Nyt, lähde kahtoo sitä polkupyörää, tuu. Lupo. Tule se on polkupyörä, tule nyt. Tuhasta. No niin, tule nyt. Vai menenkö mä eteen? Hyvä tietää, että susta saa ainakin turvaa. Tule, se on polkupyörä. Tule. Ei oo mikään hätää. Kato. Mä menen kattoo, kato. Se on fillari. Tule. Kato. Se on polkupyörä. Tule katsomaan, se on polkupyörä. Joo. Nonni. Se istuinko näytti ihan kuin olisi joku iso ötökkä ollut. Niin.